katsoja, tänään pelataan Hiriskianon kanssa Fortnitea ja tehdään Skybase-haaste. Tää on vähän paha kaksin, koska Raksa tulee loppuun. Mulla ja mun kaverin kanssa kävi niin, että Raksa loppui ja me yritettiin hyppää alas. Ja me tarvitaan joku, millä pääsee sit alas turvallisesti sillä, että jos me tiputetaan, niin joku semmonen. Joo. Eiköhän ne mitäs. Impulse ja inventori. Joo. Heittää se siellä, sitten lentää sillä. Voi. Läntetään johonkin kauas, mistä me saadaan hyvin kiinni. Joo. Joku snipu ois kova saada. Jonnekin tonne. Joo. Okei. Toivottavasti tänään ei tule niin paljon piippauksia. Mä nyt yritän tässä, koska vähän tuli tää mennä viime video, tää Bedwars, niin se mun toi editointisovellus oli vähän tullut mulle ja joo. Mä yritän poistaa, niin mä julkaisin sitä tässä. Nyt tänään tää video julkaistuu, tääkin video, tää mitä me nyt kuvataan tää Skybase-haaste, niin tääkin julkaistuu tänään ihan samana päivänä. Kumpis nyt näistä on oikee video? Tää on oikee. Siinä oli sitten vähän semmosia kohtia, joka piti piipata ja leikata pois, että joo. Mä koitan tästä tämän nimeä sanoa tai tehdä samalla. Elikkäs Jos mä saan ekan medali. Mulla on 1 flopperikin. Mä kirjoitan nopea otsikkoa. FT Hiriski. Mä sain sniperi! Älkää ihmetelkö, jos tää Bedwars video julkaistuu. Oho, mä oon laittanut. Tää on 11 päivän video, mutta tää oli eilen julki, mutta piti vähän poistaa ja lataa uudestaan. Sattuneista syistä. Hei, täällä on tämmönen. Avata. Ei tullut flopperia nyt. Hei, haluatko sä saat yhden impulsen? Mulla on 2. Ei, tässä on joku. Mä käyn tappaa. Se on tässä on 2 tässä. Duo. Okei. Napora. Tulos. Mä en tiedä, onks nää hyviä. Ei vissiin. Okei, no mennään varussiin. Tässä on ylhäällä nää tässä. Jäi toinen. Tosi hyviä oli. Ja toinen kappale. Joo, hienoa. Hei, pandake ja medari. Okei, mulla on 15 pandakea ja 3 medari. Mulla on nyt 2, kun mä annoin ton sulle. Hei, täällä on tämmönen boksi, josta voi saada floppereita. Hei, täällä on floppereita 2. Sitten vaan eteenpäin. Mä voin droppailla tänne vähän raksaa, jos sitten. On vielä flopperiikin ja kaikkea. Mä droppailen tänne. Mihin kohti olisi sitten hyvä tehdä? Oho, mä vähän muiden. Mennään sitten Sky Unlimited rajalle. Eiköhän sinne rajalle joo. Mennään alueelle, joo, mutta ei kannata niinku ihan kauheasti mennä alueelle. Jäädään aina ihan alueen reunaan ja lähdetään siihen rakentaa. Mulla on taktiikka. Puta. Ei ole näitä impulseja kuitenkaan. Mennään me tonne ihan alas, tai tonne vaikka, et sä lennät tästä. Ei mene nyt täällä. No mites mä pääsen sitten alas? No mulla on pandake. No. Okei, koita jossain siinä. Nyt se on riski. Sitten turre vaan, jos mä tipun.
Jos mä tipun nyt Ne. Mä vaan hakkaan stormissa ihan sillisti puuta. Ihan sillisti. Mulla ei oo sitten snipuu. Mä voisin heittää haulikon. No, jää siihen, älä mene eteenpäin. Mun täytyy mennä No, mene siihen ja alueen rajalle, sillä että ei... Okei. Mä syön nyt yöflopperi. Sitten 10 bandagea vielä ja... Tää ei riitä. Mun pitää runaa. Tää ei riittää. Voi vittu, multa loppuu. Mä runaan. Runa. Mun pitää vähän vetää bandagea. Runa. Joo. Mitä? Melkein tiput. Rakenna! Mennään tähän ihan reunalle. Tehdään näin. Mennään. Teen näin. Et kai, älä mene sinne. Älä mene sinne, mä edittaan siitä. Mitä helvettiä sitä? Oota, jatketaan sitten vaikka tästä. Tonne noin. Tästä. Alue nyt lähtee, no niin ja menee. Oi vittu. Mä oon kuollut. Mun on pakko vetää bandagea. Mennään eteenpäin. Revaa. Mä droppaan sulle raksaa, jatka siitä. Mulla on vielä jonkun verran sitten. Voi vittu, alueella on pitkä. Joku riftas sitten. Ei, alueella on pitkä. Loppuakku. Onneksi tässä oli tää homma. Hiilaa. Voi vittu. Voi vittu, et oo tosissaan. Ei vittu. Ei. Mä kuolin. No niin. Okei, no nyt saatte seurata tämän. Joo, taisi tippua alas vähän. Mä otan impulsit sulta ja mä kärjin. Joo, hiilit. Mene. Vedä medari. Ei, seuraavakin alue tulee jo just. Ei. Mä lähden impulsilla, en mä pysty. Storm Sickness! Ei, no pitäis tää Storm Sickness sitten. Ei. Oi vittu, mä kuolen. Voi Mene! Ei! Mene! Let's go. Okei, jota vetää. Tää voi vielä mennä hyvin. Voi vittu. Mun Skybaseia me ei enää aleta. Okei, musta tuntuu, että me ei voiteta tätä, mutta ainakin tässä tulee jonkinlainen video YouTubeen. Selvisi ainakin, mutta mulla on sniperi jo. Mä vaan kämpä. No, mitä hittää tricksottia ja snipulia? Joo. Suosittelen. Pitäisikö riivuttaa sut muuta? Niin. Stormi. No, pikkuviikkoja. Tässä ui joku. Mun täytyy porra, se on tossa. Hei YouTube, on mulla viimeiset sanatkin vielä melkein jo tossa. Tässä on enää joku. Pitäisikö mun koittaa aseella? Haasta. Joo, bullfight. Bullfight. Mulla on snipuja toivottavasti silläkin. Ei siellä oikealla päin. Siellä okay. Jossain, ei siellä vaan vasemmalla nyt, siitä vasemmalla. Siellä käveli jossain. Ei siellä. En mä tiedä. No joo, mutta kun tuolla ammuttiin. Bingo, tuolla. Vittu tässä askeleita. Siellä meni. Siinäkin on. Fuck. Tuolla sun sivullakin on ihmisiä sun takana ja sun edessä. Ja ampuukin mua tässä. Joo.
Täällä on yksi soolo. Pitää heittää trickshotti. Saat. Ja jää. Sitä toinen. Okei, YouTube. Sillä Tässä oli oli... myydi. Okei, YouTube. Tässä oli aika hullu YouTube-video. Skybasein haaste. Tämä oli luukku 12. Nähdään huomenna. Moikka! Hei.